No jaa, uusi päivää. Ja keikkapäivä. Tänään on traileri. Traileripäivä tarkoittaa, että tänne tulee niin kuin se auto, mitä me kuvaamme. Ja sitten mä ajan tällä. Ja näyttelijät istuu siellä trailerin kyydissä autossa ja ei tarvii miettiä, että sitä itse ajamisesta. Ne saa siellä niin kuin rauhassa näytellä. Eli nämä sivut, mikä näkyy täällä, on sivulaidat, mikä voi laittaa alas. Tai laitan ne alas sitten, kun mä tuun kuvauspaikalle. Ja sinne voi sitten rigata kamerat ja valot ja kaikki mitä siihen tarvii. Ja kun nämä molemmat ovat alhaalla, niin tämä traileri on melkein 5 metriä leveä. Se vaatii aika leveä tie. Jos tämmönen normirekka on 2,60 leveä, niin tää on melkein tupla. Tää on vetoauto, kutsutaan shotmakeriksi. Se on niin kuin tämmönen 7-paikkainen avolava. Nyt on auto pakattu. Kaikki on laitettu kiinni ja seuraavaksi kohti Sipooseen. Katsotaan siellä sitten, mitä siellä tapahtuu. Anteeksi, ikkuna kiinni. No niin, se oli siinä. Päivä on paketissa ja meni hyvin. Nyt menen vissiin syömään ja sen jälkeen mä menen kotiin päin. Oli hauska päivä. Sitten tiistaina uudestaan. No nyt on tiistai. Perjantai meni ihan hyvin. Se oli aika helppo päivä. Tänään on sekä trailer-päivä että chase car-päivää. Ja eilen saimme uuden chase carin. En saanut kattoteleneet hommattu, että mä sain tarpeeksi nopeasti autokuntoon tähän päivän keikkaan. Eli nyt on kraana asennettu relluun. Eli toinen kerta Jyri ja Piispa tulee myöhemmin rellunkaan sitten, koska me teemme ne chase car hommat vasta myöhemmin päivällä, niin ne ei tarvinnut tulla niin aikaisin. Täällä nyt ollaan. Vielä ei ole niin monta autoja täällä, koska ne tulee varmasti niin kuin puolen tunnin päästä. Mä oon vähän etuajassa.
Täällä ne rigaa nyt seuraava auto, mikä ei tulee traileriin. Siellä niillä on kamerat auton sisällä rigattu. Sori. Sitten tulee ilmeisesti jotain myös katolle, koska siellä on aika iso rigi myös siellä. No niin, nyt on Shotmaker käynnissä ja ihan milloin vaan niin mä lähemme. Siellä on pari seura-autoja myös. Ekat ajokuvat ajettu trailerinkaan. Tulee lisää hetken päästä. On nyt uusi auto kyydissä. Se on ML-mersu. Se oli aika nippanappa, että se mahtui sinne. Se on aika leveät akselit, mutta sinne se meni ja nyt ne rigaa niin kuin uudestaan vähän. Sitten ne menee ajaa sillä nopealla Hondalla. Ja sitten me taas sen jälkeen lähemme trailerin kanssa. Aika paljon eri momentteja tänään. Ja täällä on myös ruotsalainen stunttiryhmä, jotka hoitavat ajot, kun näyttelijät itse ei tarvii olla kuvissa. Ne käy nyt ajaa eka ruuti ton Hondan kanssa samalla kun tää toinen ryhmä, siis on 2 kuvausryhmää täällä tänään, niin se toinen ryhmä rigaa nyt tätä Mersu, niin pikkuhiljaa me pääsemme myös ajaa. Let's say you're staying there for 10 seconds. Toi näyttää hirmu kevyeltä toimeenpano. Se on hyvin pieni eikä. Mut siitähän me tykkäämme. Laitisiko tässä? Mä voin laittaa kiinni. Ja... Se on kiinni. Liikenne on pyydetty poikki seuraavaksi. Nyt oli meidän puolesta Jep. Pitäis 2 autoa purata nyt, tai kraana me ajamme varmasti halliin ja puramme siellä, mutta pitäisi saada traileri, että pystyy liikenteeseen ajaa sen kanssa. Eli laittaa laidat ylös ja näin.